ainakin Villova televisiossa hyvää englantia. Ja jääkiekon kielihän on yhteinen. Sieltä tullaan Kuki. Kuki painaa, ottaa pienestä kortin. Irtokiekko Marko Mäkinen. Ja Tappara siirtyy johtoon. 1-0. 12.26 on pelattu. Ja Jutihet turhaan kehunut tätä ketjua. Ei, Kuki Mäkinen. Kuki nousee röyhkeästi laidasta. Rystytä laukaus. Puurulla joutuu torjuntatöihin. Poikittaa sasenossa. Ei saa kiekkoa haltuun. Sylkee eteensä. Maalintekijä on Marko Mäkinen. Siinä oli, siinä oli kyllä Arto Kukin loistava työ. Ja mä nyt täytyy kaikkeen ihmetyttää nyt tää HPK ensimmäisen erän pelaaminen, että yllättävän passiivista on toi, että niin Tappara pääsee kuljettamalla vauhdilla ton keskialueen ylitte, ja jotenkin on semmoinen tunne, että onko siellä nyt painetekijät. 1-0 ja tässä tämä Kukin rohkea syöksy. Kyllä, ja tuossa niin Kuki käyttää hyvin ton tilan ja vauhtinsa hyödykseen ja kiertää sisäkin, joka on heikossa liikkeessä tuossa noin. Nousee maali eteen. Heino pelaa itse pihalle tuolta.